kuluttua pääruokien kanssa. Nauttikaa no niin, sillä väliin automaaliasta ja maisemista. Mä halusin yllättää sut. Onnistuiko no niin, mä? Tämä yhtye merkitsee paljon siinä mielessä, että niistä sanoista löytyy oikeasti syvempää voimaannuttavaa merkitystä. Itsekin kaipaan sitä samaa tsemppiä, mitä sitä biisistä tulee. Ja tiedän, että Tarja saa sitä tästä biisistä. Me on sitä kumminkin kokeiltu aika paljon jo, että tästä saadaan se voima. Hei, anteeksi, käytitte te useinkin täällä. Tulkaas mikään Tarja tänne alas. Meillä on vähän asiaa teille. Mä haluan sanoa Tarjalle tällä kappaleella, että itsestäkin pitää huolehtia. Meidän perheen selkäranka on tavallaan me molemmat. Me oltais vaan puolikas sitten ilman toista. Tarja, tää biisi on Mikalta sulle, mutta tää on myös meiltä teille. Tästä löytyy sitä voimaa jatkaa ja katsella ylöspäin ja eteenpäin ja sellaista puhdasta rakkautta vaan Mikaa kohtaan. Ja ihana, ihana yllätys. Mä rakastan sua. Näin.